Mä oon lähtökohtaisesti tosi positiivinen, hymyilen paljon. No miksi mä en ois? Sehän tietysti riippuu aina kysyjästä, onks mä vai enks mä oon. Mä nautin ehdottomasti mun työssä siihen, että mä voin olla täysin oma itteni. Mä voin haastaa asiakkaita ja sitä kautta myös kehittää niin kuin omaa toimintaa. Mä saan tosi paljon niin kuin voimaa siitä, että mä näen, että asiakkaat onnistuu. Itse saan siitä voimankipinöitä omaan tekemiseen, että mä voin aina olla parempi kuin edelliseen päivään. Mä oon niin oma itseni. Mä uskallan heittäytyä ja mä tuun toimeen kaikkien kanssa. Kaikki ihkut meillä, niin meillä on suuri sydän ja me voimakkaasti välitetään siitä lopputuloksesta. Että kyllä se ihkuus syntyy meidän semmoista inhimillisyydestä. Työilmapiiri tässä firmassa on aivan siis oikeasti mahtava. Ja siksi on kiva olla ihku ennen kaikkea. Sitten musta kuitenkin asuu semmonen myynnin ammattilainen. Mulla on sellainen fiilis aina, että kaikki mun ympärillä, niin mä haluan auttaa heitä. Jos joku näyttää siltä, että ei ehkä ole paras päivä, niin mulla on joku ihme tarve päästä piristämään sitä, että saadaan semmonen niin kuin hyvä fiilis all around. Ja osittain myös senkin takia, että mä oon täällä, niin tähän tavallaan saa niin paljon sellaista energiaa, mikä vaan boostaa mun sitä ihkumaisuutta entisestä. Kyllä me ollaan kaikki ihkuja, jotka täällä ollaan. Et kyllähän tää muokkaa oman näköisekseen ja eihän tänne pääse, jos ei oo ihku. Tiedätkö, kun tulee semmonen ihan sika hyvä fiilis, mikä tuntuu vähän ehkä täällä ja ehkä vähän mahassa, sua jopa ehkä vähän jännittää ja sit sen jälkeen sä oot silleen. Paras tunne omasta roolista käsin on totta kai nähdä sitä, että kun kasvua tapahtuu, on ne sitten meidän asiakkaiden kasvuun liittyviä juttuja tai meidän ihmisten kasvuun liittyviä juttuja. Eli se kasvu on se, mistä mä sytyn ja se muutoksen aikaansaaminen. Paras tunnehan ikinä on kuulla, kun joku saa kauppaa. Meidän asiakas saa kauppaa, meidän ihminen saa kauppaa. Kyllä ne on niitä juttuja. Tietysti kaupoistahan on se, mistä me kaikki eletään, mutta kyllä mun on pakko sanoa, että työkaverit on oikeasti superjees. Mun mielestä aina hyvästä duunista kertoo se, että sulla on oikeasti kiva tulla töihin ja sä innostut niiden muisten tekemisistä, niin koko siis tää tiimi täällä, ketä on, niin on ihan superhyvä. Mun tiimistä ja siitä, että saa itse valita, miten tekee töitä. Dealien close-saamisesta tietenkin. Erilaisia kohtaamisia ja sitten totta kai sieltä, kun niitä onnistumisia satelee, niin siitä tulee aina hyvä fiilis. Ja totta kai täällä ihkulla kun ollaan, niin kyllä mä sanoisin, että yksi iso osa siitä, mistä mä täällä myös tykkään, on se, että kun mä pääsen jakamaan niitä onnistumisia muiden kanssa ja kuulee niiden muiden onnistumisia, niin se on ehdottomasti sellainen asia, mistä mä mun duunissa tykkään. Tosi vapaasti saa tehdä, ei ole niinku kukaan hengittämässä niskaan ja saa niinku toteuttaa itseään. Pääsen oikeastaan haastamaan ihmisiä, muitakin, mutta sitten myös itseäni, meidän asiakkaita ja myös mun tiimiä lähes joka päivä. Mä koen, että mä pystyn kehittymään, mutta sitten myös samalla kehittämään asioita ja ihmisiä mun ympärillä. Ja saanhan mä tehdä tosi paljon töitä ihanien asiakkaiden kanssa, niin siitä mä saan varmasti eniten kiksejä. Sydän pakahtuu, tulee hymy huulille ja koko kroppa alkaa värinöimään siitä, että on oikeasti tehnyt jotain merkityksellistä ja saanut sellaisen fiiliksen, että hei, mä pystyn tekemään joka päivä paremmin vielä hommia. Mä koen, että mä pystyn auttamaan ihmisiä. On se sitten meidän asiakkaat, niin niiden myynnin tekemisessä, etenkin kun puhutaan systemaattisesta myynnin tekemisestä. Ja sit mä autan myös mun tiimiläisiä, toivottavasti myös kollegoita. Saa sen palkkion sille menetetylle ajalle ja sille työlle, mitä on tehty. Ja niiden onnistumisten kauttahan sehän luo sitten vaan lisää onnistumista. Että se on semmoinen, mitä varten tässä eletään. Et ei se messikään välttämättä tyrsee yhteen tai kahteen maaliin, se haluaa sen kolme. Ja samahan me yritetään täällä. Se, että mä pääsen auttaa asiakkaita, eli löytää niille niiden ongelmiin ne ratkaisut ja sitä kautta mä saan kuulla sieltä mahtavia palautteita, että ne on onnistunut meidän avulla, niin se on kyllä sellainen ehdottomasti niin kuin se paras juttu. Se näkyy kyllä niin kuin tosi monipuolisesti, että kyllähän se niin kuin näkee, että täällä on niin kuin älytön osaaminen ja tämmöinen niin kuin drive ja tulee semmoista niin kuin hyvää tekemistä.
että tästä on niin kuin vaikea olla innostumatta, ja koko ajan kun ala kehittyy ja tulee uusia juttuja, niin me ollaan vähän niin kuin edelläkävijöitä ja pystytään tekemään just semmoisia asioita, kun te haluatte. Me ei tyydytä koskaan, me ei todeta, että me on tehty se, mitä on käsketty, vaan me aina haetaan sitä niin kuin extra mailia, miten me voidaan kehittyä, kasvaa, olla parempia. Kyllä se näkyy siinä, että me ollaan aina meidän kohtaamisissa ihan superenergisiä, halutaan tuoda oikeasti sitä meidän hyvää fiilistä myös asiakkaille päin. Se on se, mistä me saadaan tosi tosi paljon kiitosta. Me ollaan aitoja itseämme, rohkeita sellaisia, ja sitten uskalletaan haastaa joka tilanteessa. Sellaisena reaktiona itsessä, että mun on niin kuin helppo lähestyä asiakasta, koska mä koen, että mä saan olla just sellainen kuin mä itse haluan olla. Ja näin ollen se mun käyttäytymiseni on tosi luontevaa. Aliluvattaan ja ylitoimitetaan aina kun ollaan asiakkaiden kanssa tekemisissä, niin ollaan pilkes silmäkulmassa ja pyritään aina tuottaa se paras lopputulos niin, että asiakkaat saa euroja viivaalle ja sekä myös voidaan sitä kehittää toimintaa niin, että se jatkuu kumppanuudeksi asti ja mennään aina ihan pilviin asti. Koska me ollaan niin ihkuja! Joo, no. Ollaanko me parempia kuin muut? Totta kai me ollaan oikeasti parempia kuin muut. Mä ajattelen, että me ollaan parempia kuin muut etenkin sen takia, että parhaat palvoo perusasioita. Systemaattista ja pitkäjänteistä tekemistä, sitähän myynti on. Tosi hyvä työyhteisö siis, ihan ehdottomasti. Tänne on niin kiva tulla duuniin. Kyllähän se on niin kuin varmasti välittyy se, mitä yritykset haluaa saada meistä. Eli se hyvä tekemisen meininki, semmoinen laatu, ammattitaito ja sitten tehdä niin kuin asioita rehellisesti. Ja niin, että me halutaan painaa kuitenkin mahdollisimman hyvää tulosta kaikille. Eli ollaan niin kuin puolin ja toisin reiluja, niin vaikeahan sen olla niin kuin näkymättä. Me halutaan aina tuottaa se kaikista paras asiakaskokemus, mennä tavallaan extra mile sitä kautta, että luodaan asiakkaalle se fiilis, että meillä on sellainen voima ja tahtotila saada se asiakas aina pärjäämään paremmin. Sitten kun oikeasti ei ole vaan niin kuin se kauppa siellä mielessä, vaan nimenomaan se auttaminen, niin se on sellainen, mikä vie meitä pitkälle ja erottaa meidät muista niin kuin ehdottomasti. En mä usko, että mä oon myynnin maailmanmestari, mutta mä oon hyvä myyjä. Mun supervoima on se, että mä tuun toimeen ihmisten kanssa ja on semmonen niin kuin helppo. Joo, mä en yritä liikaa. Vitsi kun osais lentää, mutta ei osaa, niin sit mun on pakko ottaa joku inhimillisempi. Ehkä mä oon semmonen niin kuin mä innostun hirveästi, mä näen kaiken niin positiivisena ja mahdollisena. Tää ei välttämättä kaikille ole supervoima, mutta kyllä se mulle on, että se on oma ajattelukysymys, mitä se haluaa nähdä. Mulla on yksi supervoima. Mä saan kerätä itteni semmoisilla ihmisillä, jotka on oikeasti paljon parempia kuin mä. Se on mun supervoima. Periksi antamattomuus, niin kuin varsinkin tässä duunissa. Et mä oon vähän sellainen, että ihan sama kuin paljon tulee epäonnistumisia, niin aina jaksaa vaan painaa, kunnes tulee se onnistuminen, niin mä oon melkein aina sanonut kaikki, kun multa on kysytty, että mikä on mun supervoima, niin se on se periksi antamattomuus. Mä oon henkinen delfiini. Mä välitän ihmisistä. Mä oon niin mielestäni peruspositiivinen ihminen. Ja delfiinit aina hymyilee. No, ihan kaikessa. Ollaan rehtejä toisellemme ja arvostetaan toisen työtä ja tsempataan, että aina voidaan jokainen onnistua joka päivä paremmin. Me kannustetaan toisiamme, tuetaan toisiamme ja opitaan. Siis se, että jaetaan tosi paljon kaikkea koko ajan, niin se on ehkä tärkein. Mä yritän olla paras mahdollinen versio. Mä yritän katsoa, miten muut tekee asioita. Ja mä yritän myös miettiä, että onko jotain asioita, mitä voi tehdä eri tavoin tai parantaa.